No niin, tervehdys kaikille ja tervetuloa mukaan Hakalaan vuosimallia 2024. Se olisi taas edessä se yksi tämän kesän kohokohta ainakin itselle. Eli se Hakalan leiri ja taas siellä ollaan sitten DJ:nä ja ohjelmanveto tai ohjelman vetäjänä. Meillä on suunniteltu vaikka minkälaista kivaa sinne leirille. Ja siinä on nyt sitten vähän mitä lähtee mukaan. Tuossa punaisessa kassissa siinä on vaatteita tuolla. Tossa on noita DJ-hommassa tarvittavia juttuja. Siinä on läppäri. Siinä on vähän sitten kenkiä. Ja täällä on sitten tämä kaiutin JBL Boomboxi. Eli tommosella rekvisiitalla lähdetään Hakalaa viemään läpi. Kelit pitäisi olla nyt ihan mahtavat, että hellekeliä on luvattu koko viikoksi ja sehän on vain hyvä juttu. Erkkiä, että nyt tänä vuonna videolla tuun näkemään. Erkillä ei ole noita lomapäiviä kertynyt nytten sen verran, että Erkki ei pysty Hakalaan lähtemään. Erkki kyllä tulee käymään keskiviikkona Hakalassa, mutta en lupaa sitten enkä pysty sanomaan, että Erkki tässä videossa esiintyy. Viime vuonnahan Erkki oli mukana videossa, mutta tänä vuonna niin ei oo. Mutta Ja katsotaan minkälaisia videoita teille tänä vuonna Hakalassa tehdään. Et viime vuonnahan noi paikathan esiteltiin jo, että esiteltiin ne saunat ja se päärakennuksen sisätilat sun muut, niin katsotaan mitä teille kehitetään, että jotain kehitetään, mutta katsotaan mitä Hakala tänä vuonna tarjoaa. No niin, täällä sitä ollaan. Tutuissa maisemissa. Kello on 13. Noin tunti sitten on majoituttu tänne leirille ja siinä on meidän tää mökki. Perit on tehty. Ja mökki numero 1 on tänä vuonna. Helteinen kesäpäivä. Paras mahdollinen näihin olosuhteisiin ja tästä se leiriviikko alkaa. No niin, se olisi ensimmäinen leiripäivä ohi täällä Hakalassa. On ollut kyllä aika, voi sanoa, tommonen toiminnan täyteinen päivä. Tosiaan silloin 12 aikaan tänne tultiin. Ja sitten kahviteltiin ja sitten tuossa iltapäivästä niin vedettiin levyraati pitkästä aikaa Hakalassa. Sitä ei ollut moneen vuoteen ollut ja nyt oli esitetty toive levyraadista, niin esitettiin levyraatia, tehtiin levyraatia. Ja laitan tohon sitten tähän videoon vielä niin ton levyraadin ton pisteet, niin näette siitä, että minkälainen oli toi meidän levyraati. Et siinä oli tosiaan kaikki täällä mukana olevat, niin sai osallistua siihen levyraatiin. Tiistaina olisi sitten vähän muunlaista ohjelmaa tarjolla. 3 kertaa tuli käyty uimassa ja saunassa, 24 on toi V-lämpö ja kaikkea muuta. Kaunis kesäilta. Kello on nyt tasan 10 ja tästä lähdetään sitten kohti toista leiripäivää. Ja tässä näette sitten tämän meidän levyraadin
biisilistan ja pisteet. Modern Talkingin Service Lady oli levyraadin 1. Scorpionsin Still Loving You oli 2. Ja sitten Kaija K:n Vapaa oli levyraadissa 3. Ihan tommonen tasokas levyraati, oli monipuolista musiikkia ja kaikki tosiaan sai olla osallisena tohon raatiin. Kattokaa minkä näköinen taivas täällä on. Komea kesäilta. Täysin tommonen pilvetön taivas. Ei vois niinku parempaa keliä saattua. Et itselläni tosiaan ensimmäinen lomapäivä ja se alkaa tällä leirillä, niin on kyllä mahtavaa olla täällä nyt sitten täällä leirillä. Tiistai, toinen leiripäivä ja keli on edelleenkin komea. 26 astetta noin suurin piirtein lämmintä ja pieni tommonen tuulenvire käy, mutta erittäin hyvä on toi. Hyvät kelit täällä on ja on kyllä niin mahtava olosuhde, että en muista, että olisi tämmöisiä olosuhteita ollut pitkään aikaan. Eilen nyt ei aamulla tullut videota. Tossa oli sen verran muuta touhua toi aamupäivä, mutta ihan perus leiriä täällä on oltu. Tää tuuli tekee ihan hyvää, että tää vähän vilvoittaa. Pitkästä aikaa kelit suosii täällä leirillä. No niin, tehdään tähän videoon tämmönen pieni päivitys täältä leiriltä. Tiistai-ilta, kello on kutakuinkin 10:30. Ollut taas aika vilkas päivä. Tossa aamupäivällä pidettiin biisikärpänen. Sitten meillä oli tossa tommonen valehtelijoiden klubi. Sitten meillä oli kävi vähän koiravieraita ja iltapalaksi oli hamppurilaisia ja sitten tuli taas käytyä uimassa ja saunassa, niin semmonen oisko 2 tuntia. Mahtava keli kyllä ollut ja iltalla lätkittiin tuossa korttia. Koko päivä oltu käytännössä niin kuin jalkojen päällä mökissä käyty vaan vaihtamassa vaatteita ja täällä kun ei noita varjopaikkoja oikein ole, niin se tuppaa olemaan vähän hankalaa toi varjopaikkojen etsintä, mutta paljon täällä on juotu. Juotavaa on mennyt tosi paljon nyt näillä helteillä ja keskiviikkoon pitäisi olla vielä kuumempaa. Keskiviikkona vielä on pari juttua, päästään saunomaan ja uimaan ja torstain sitten on se, kun pakataan tavarat ja lähdetään pois. Ja on tosiaan yöpaita päällä menossa tonne Untenmaille. Ajattelin nyt tähän iltaan vielä pikkasen videota teille tyrkätä. Että tänä vuonna nyt tulee vähän tämmöisiä lyhkäisiä videopätkiä, kun ensinnäkin tuolla soi musiikki tuolla rannalla. Koko päivän tänäänkin meillä oli tuosta 10 ilta 9 suurin piirtein musiikki päällä, eli tommonen, olisiko se nyt ollut 10 tuntia yhtä soittoa oli toi päällä. Ja näin, mutta niin eipä siinä. Keskiviikkoa kohden mennään. Yritän noista peleistä saada teille vähän nopeita tommosia pätkiä, että mitä meillä on täällä ja kaikkea muuta, mutta ja katsotaan, jos saatais vielä jotain pätkiä, vähän lyhyempiä pätkiä nyt tulee, mutta olette tämän paikan jo nähnyt, niin siinä mielessä kova, mutta toinen
leiripäivä siis paketissa ja huomenna itsellä 3. lomapäivä ja 3. leiripäivä edessä. Ja kuunnelkaapa muuten aivan mahtavaa heinäsirkkujen siritystä. Uskomatonta. No niin, se olisi sitten keskiviikkopäivä, kääntynyt iltaan. Kello on 20:10. Ja tänään onkin sitten tehty vähän kaikenlaista keskiviikkona, eli meillä oli tossa karaoke ja aloitettiin aamusta ja sitten meillä oli tossa saunottiin sitten illalla ja sitten tossa oli käytiin vähän kaiken näköistä läpi. Ilta lätkittiin korttia ja kaikkea muuta tommosta. Sunnuntaina tai sitten torstaina on sitten pois lähtö. 3 päivän yhteenvetona, niin maanantaina oli levyraati, tiistaina biisikärpäinen, tänään sitten oli karaoke ja ihan mielenkiintoinen ollut kyllä tää päivä kelien suhteen parasta mahdollista. Niin vähän aikaa on näin hurja tai näin hyviä kelejä ollut mitä tänä vuonna täällä oli täällä leirillä. On ihan me tossa tänään sitten vähän pelattiin, tossa oli noita ketjuheittoa, mölkkyä, tikan heittoa tuli vähän pelattu, mutta on vaan niin kuumat olosuhteet, ettei oikein viittynyt hirveästi pelailla. Mutta kaiken kaikkiaan niin erittäin antoisa leiri. Viime vuonna tuli vähän semmonen kattavampi video noista mitä täällä on touhuttu ja muuta. Tuli ne paikkaesittelyt sun muuta. Niin niitä en nyt tänä vuonna sitten teille anna, mutta jotain yritän vielä torstaipäivältä laittaa sitten kuntoon. Mutta kyllähän tässä on niin kuin kaiken kaikkiaan niin ollut semmonen mukava fiilis. Täällä on ollut pari ensikertalaistakin meillä nyt mukana, jotka on jo aikaisemmin ollut, mutta ovat päässeet nyt tutustumaan ja se on ihan hyvä minusta. Nyt sitten otetaan vuosia. Toivottavasti ensi vuonna päästään sitten uudestaan tänne leirille. Ja sen verran kerran, että Erkki kävi vierailulla täällä tänään. Tuli töiden jälkeen, oli muutaman tunnin tässä. Et Erkillä tosiaan ei ollut noita lomapäiviä kertynyt, niin Erkki tuli sitten pistäytyi 1 päivän täällä leirillä. Et Erkki ei tänä vuonna nyt ollut sitten täällä, mutta se JBL Boomboxin se kajari, mikä viime vuoden videossa näytettiin, niin se oli kyllä sitten Erkiltä lainassa se kaiutin. Tämmöstä tänään ja torstaina sitten otetaan noita lähdön tunnelmia ja vähän katsotaan, että miltä näyttää tää leiri, kun me täältä sitten poistumme. No niin, nyt on sitten torstai ja poislähtöpäivä.
Siinä on nyt kamat lähdössä jo pois. Tämä mökki tarjosi meille hyvät raikkaat unet, että vaikka oli lämmin, niin mökki pysyi viileänä, kun oli varjossa. Ja oli taas kerran ihan hyvä nukkua. Ekan yön haki vähän asentoa, että pystyi nukkua, kun oli vähän pehmeämpi sänky, mihin on tottunut. Mutta joo. 4 päivää tosiaan. Tai oikeastaan 2 täyttä päivää ja sitten maanantai ja torstai, kun tänne tullaan, niin ei se oikein paljon. Ei se meni aika nopeasti se aika täällä, kun on. Mutta ihan tommonen mukavaa oli taas olla täällä ja kello on nyt 9:12 meiltä tulee sitten kyyti hakemaan täältä pois. Ja sen jälkeen itselleni alkaakin olympiahuuma. Pariisissa on alkamassa noi olympiakilpailut ja te nyt sitä kuitenkin kysytte, niin ajattelin sen nyt täältä Hakalasta sanoa, että kyllä uskon, että sieltä Pariisista mitaleita tulee. Sanotaan, että mitalit on tiukassa, mutta jos sieltä nyt joku 2-4 mitaliakin tulisi, niin se on hyvä. Siellä on kuitenkin on niitä judokoita, on purjehtijoita, on ampujia, yleisurheilua, että kyllähän siellä niin kuin on kokoonpanoa, mutta tiukkaa tekee. Et itselläni kesäloma on vielä ensi viikko jäljellä, että 5.8. jatkuu sitten työt. Mutta onneksi nuo olympiakisat on sillä tavalla, että illalla on noin suurin osa noista mitalilajeista, niin se ei sillä tavalla haittaa seuraamista. Mutta joo, tämä mökkikompleksi on nyt taas tänä vuonna nähty. 4 ihanaa päivää ja sieltä sitten poispäin meneminen. Mökkejä on 5 ja sitten on tuolla toi rantamökki vielä tuolla alhaalla, eli 6 mökkiä. Ja ihan kokonaisvaltaisesti niin tää on aina yksi näitä kesän kohokohtia, että tänne pääsee. Se on vähän semmonen, että pitkä aika tietysti vuosi odottaa, että tänne pääsee. Mutta tänä vuonna täytyy sanoa, että ei meillä näin hyvää tuuria kelien suhteen käynyt. Joka päivä, niin kuin nytkin näkyy, niin on täysin pilvetön taivas. Ei yhtenäkään päivänä satanut vettä. Lämpötilat oli siellä 26-27 asteen tienoilla suurin piirtein. Aivan mahtipontiset kelit. Et nyt sattui kyllä niin kuin olosuhteiden puolesta kohilleen nämä kelit. Mutta katsotaan, tuossa on vielä vähän aikaa tonne lähtöön, niin tässä vielä jotain saattaa torstaita tulla, mutta lähdön tunnelmissa täällä ollaan pikkuhiljaa. No niin kuin näkyy, niin leiriltä on kotiuduttu. Tossa 12:30 aikaa suurin piirtein tulin kotiin, eli 2 tuntia sitten. Kassit on purettu ja vähän jäi semmonen haikea fiilis tuolla, kun juttelin noitten leiriläisten kanssa, niin kyllä kaikki haluaa, että ensi vuonna tuo sitten uudestaan on, että kyllä jokaiselle vähän jäi semmonen hyvä fiilis, että vuoden tosiaan saa odottaa ja sitten katsotaan mitä tapahtuu, mutta tänä vuonna tää video jäi vähän tämmöiseksi lyhkäiseksi, mutta siinä nyt on pieniä tunnelmapaloja tuolta leiriltä ja näin päin pois. Et nyt alkaa Heksalla tosiaan olympiahuuma. Jos haluatte ottaa osaa, niin voitte nyt tähän videoon laittaa veikkauksen tonne kommenttikenttään, että montako mitalia uskotte Suomen saavan Pariisin olympiakisoista. Itse sanoisin
tommonen 2-4 voisi olla ihan semmonen hyvä. Yksikin on hyvä, jos se tulee taso on niin tiukka, mutta kyllä uskon, että siellä on noita niin kuin mahdollisuuksia, mitalimahdollisuuksia on, mutta katsotaan miten käy. Et viime olympiakisoista saatiin se 1 mitali ja en nyt olisi suoraan sanottuna yllättynyt, jos sieltä ei tulisi yhtään mitalia, mutta kyllä nyt lähden siitä, että pari sieltä nyt ainakin tulee. Nyt olympiahuuma tässä alkaa. Ja leiri on tämän vuoden osalta paketissa, että homma on, että tää on nyt tässä tämä video ja nyt lähdetään sitten kisahuuman pariin ja huomenna sitten perjantaina vietetään Pariisin kisojen avajaisia, mutta Hakalan osalta videotarjonta on tässä. Ei muuta kuin kiitokset kun katselitte ja nyt kohti Pariisin kisoja. Kiitos.